Myllykoski, nyt on myös lauantai-päivän hiihto-osuus takana. Tosi kylmä keli, oliko mitään ongelmia? No, ei sinänsä. Tarpeeksi oli päällä, niin ihan hyvä. Nyt on vähän varpaat jäässä, mutta muuten ihan ok jopa. Minkälaisilla fiiliksillä sitten huomiseen päivään? No, lähdetään parantamaan tästä. Eikä tätä paljon huonommin enää voi mennä. Tsemppiä huomiseen. Kiitos.